Neon 2 tekee myymälöiden kyltit, myymäläfriisit, kevyestä, siististä ja paloturvallisesta alumiinikomposiittilevystä. Perinteisesti friiseissä käytettyyn puukennolevyyn verrattuna alumiinikomposiitti on ehdottomasti parempi. Se on kevyt ripustaa ohuilla, huomaamattomilla vaijereilla. Pitkissä kylteissä riittää kiinnityspiste 3000 mm välein. Roikuttaminen vähenee ja asennus on nopeaa. Vaijerit eivät kerää pölyä, kuten usein käytetyt ketjut. Käytännössä säästö asentamiseen käytetyssä työajassa on 70% luokkaa. Puukennolevyillä toteutettu myymäläkyltitys muodostaa merkittävän palokuorman näihin alumiinikomposiittifriiseihin verrattuna. Alumiinikomposiitti myymäläfriisi materiaalina mahdollistaa siistit, saumattomat kulmarakenteet. 3-metriset alumiinikomposiittifriisit liittyvät toisiinsa mutkittelematta ja suoraan. Neon 2 ammattiasentajat linjaavat suurienkin myymäläkokonaisuuksien kyltit millin tarkasti paikalleen laaserilla. Myymäläfriisien keveys ja helppo vaijerikiinnitys nopeuttavat kylttien asettamista tarkasti suoraan ja kohdalleen. Neon 2 tuo myymäläfriiseihin uutta näyttävyyttä luontoystävällisellä LED-valaistuksella. Alumiinikomposiittilevy soveltuu hyvin aukotettavaksi ja valaistavaksi. Sen polttomaalattu pinta on tasainen ja tyylikäs sekä helposti puhdistettavissa. Näyttävää ilmettä tuovat suurkuvatulosteet, viiliskuvat, tehdään Neon 2 HP-suurkuvatulostimella. Koko ei ole rajoite. Myymälän kokonaisilmeen täydentävät kyltit, opasteet ja tarrat. Ilme suunnitellaan yhteistyössä. Neon 2 tekee Leiskan ohjeistuksen mukaisesti. Sitä hiotaan yhdessä asiakkaan kanssa. Kun suunnitelma on valmis, Neon 2 valmistaa, asentaa ja ylläpitää koko myymäläilmeen. Asiakastyytyväisyys on meille kunnia-asia.